5. päivä helmikuuta täysikuu, 6. päivä helmikuuta kuun ja Saturnuksen välisellä alueella siten, että Saturnus tulee auringon taustalla, jolloin auringosta peräisin oleva energia sutkot vastapalloon pimeän energian kanssa, jota tulee Saturnuksesta ja tietysti kuusta ja maapallosta sutkot suoraan kohti Saturnusta. En tiedä sitten, oliko tuo linjautuma mahdollisesti niin suora, että Saturnus olisi ollut kuusta katsottuna maapallon takana. Silloinhan se on isoimmillaan tämän pimeän energian vaikutus, sitä menee vähemmän silloin maapallon läpi. Mutta tässä on nyt se 6., 7. ja 8. päivä useita linjautumia. 6. päivä kuun ja Saturnuksen välissä, nyt Saturnus oikealla puolella. Sitten on kuun ja Merkuruksen välillä täysikuu 7. päivä kuun ja auringon välissä. Ja sitten 8. päivä yöllä aamuyöstä aikaiseen niin kuun ja Neptunuksen välisellä alueella. Nyt Neptunus on sutkot samalla alueella kuin Saturnus oli 6. päivä helmikuuta. Eli tilanne on sikäli huolestuttava. Varsinkin kun siellä Turkissa oli ollut uuden kuun aikaan 20. päivä helmikuuta yli 6 Richterin maanjäristys, jolloin aurinko, kuu ja maapallo linjautuvat ja maapallosta ja kuusta peräisin oleva energia suoraan aurinkoa kohti ja näin auringosta tuleva pimeä energia aktivoitui ja mahdollisesti oli vaikuttamassa siihen, että Turkissa oli taas yli 6 Richterin maanjäristys. Että saapa nyt nähdä, mitä tulee tässä seuraavan 2 päivän aikana, 2-3 päivän aikana sitten. Siinä on sitten myös myöhemmin 90. päivä meillä on tuossa Jupiter ja Venus, eli tornado outbreak ja mahdollisesti tiedossa viimeistään silloin, jos ei sitten jo 8. päivä. Ja aurinkoon odotan myös sitten noita auringon purkauksia siltä tiimoilta. Nythän auringon sisällä myös vastapallon pimeä energia maapallosta ja Saturnuksesta peräisin on aikaisemmin ollut ja nyt sitä auringon maapallosta ja Neptunuksesta. Google Savorinen.